Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Jatketaan tätä Topiaksen ratapongausta sarjaa. Lähdetään katsoa vähän millainen on Mikko Rantasen rata. Ja mä nappaan nyt Lukaan tästä kyytiin ja sit käydään hakemaan togeja. Moro! Onks tää video aloitettu jo? On se aloitettu jo. Tää video on aloitettu jo, niin ei mitään, mä juon kesäteho. Mitä sä Luka juot? Aurinkohedelmä. Okei. Okay. Ihan solidi. Ei mitään. Me ollaan saavuttu nyt Mikko Rantase, eli nousiaisten Frisbee Golf rataa, ja tänään olisi tavoitteena, tossa oli pieni räppikohtaus, mutta olisi tarkoituksena vähän niinku testata ja ratapongaa tätä rataa Luka ja Emilin kanssa, joten tiukkaan kapaa tulee. Pomo on vähän vihainen taas, mutta ei se haittaa. Lähdetään katsomaan, millä rata on kyseessä. Ykkösväylä. Par 3, 75 metriä. Joo, kaksi enseet, eli kaksi avausta. Vähän tosta jauhojengiä tohon ja se on siinä. Sponsored by Dry Grip Animals. Ei, pidä. Pidä! Se oli vähän kauas. No, mutta siitä saa ehkä pöydä. Ja tosiaan kaksi avausta ykkösväylä. Aina haluaa. Ei tipu. No, aika lähellä. Ihan aika hyviä heittoja periaatteessa, mutta... Ai ai, eikö PA 5 olisi tää? Toi viettää toi rinne. Toi on viettävä G. No ei kyllä äijä osaa lukea tonkia. Ei, sinne samaan kuin se on. Älä. Niin. Melkein hyvä. Jäpällä. Joo. Toi on niinku CTP. Epäreilua. Viettää sulle paremmin. Jatketaan. No niin, nyt kun katso näitä avauksia, niin Topiaks on tossa kaksi vierekkäin, Luka on siinä ja meikä on tässä. Kaikki on vähän pitkänä, mutta tota, katsotaan kuka saa sisään. Noin, se oli se eka. No, korjosumma. Se on ihan hyvä. Lämpärä. Niin, kyllä se lämpääminen olisi ihan fiksua, mutta... Joo. Joo, ei tullut birdit. Mihin vitsiin? Kato! Hei. Nolla birdie, ykkösväylä, 75 metriä suora, vaikea. Vaikeus. Jatketaan seuraavalle. Nyt on ne... Mikä kouluttaa tota aviaari? Sehän ei ole sun bagis hetkiä aikaa sit. On se on. Jaha. Ei mitään, meikäläinen häviöllä kävelee, kahden välein kävelee. Niin ihan... Pirun kallus. Ei nyt Rikin katso. Niin se on. Ark. Miksi heität tuota kiekkoa? Koska se on alivakka. Ihan hyvä haku. Tää oli... On hyvä parpelastus. Jano! Ei vaikeuksia. Sitten perinteinen. Kamera seläs. No. Helppo. Mikäs tää on? Joku barrelkku. 179 jörttä. Mulle tokeilla tuli äsken birdit. Ja itse se Emil on kaksi birdia, että se on niinku jo hoska. Tää on ollut mulla semmonen niinku tuplavoki väylä aina. Jos tänään poki vaikka. Jos nyt pokilla pääsis. Tippu heti, nous heti. Ei mitään ajuminen meni. Eiku on ihan hyvä. Ihan ei, tuolossa. Se ei puuhu se kiekko. Sinne se lähti ja... Kyllä toi hävis. Toi näyttää, onks aika hyvä? Niin näytti. Tuolta meni, oli hyvä, tosi hyvä itse. Nois. Onks Eagle? Ei, ei oo tarpeeksi hyvä tuuli Eagle. Tätä vähän avusta sitä ainakin. Ei tarvii tuulia. Tuuli joo. Hei! Unlucky. Eikö se tohon jää? Meikä päätyi tohon. No siis joo. Aika kivaa. Tippu tonne.
Hyvä heitto, Emil. Pogitu. Topiaksen heitto löytyy täältä. Vähän punttia. Tää on aika hyvä paikka kyllä. Ja vähän tämmönen reitti on vähän tommonen, en mä tiedä oikein missä reitissä kannattais mennä. Mä jättäisin foreen tonne. Mä heitän kyllä rysty, kun mä oon rysty pelaan. Mä jätän sellanen hieno heito harpi. Tossa keskellä. Ihan hyvä muuten, se on aika oksa. Ihan hieno. Fun fact, tiiäks toki miksi tää on Mikko Rantasen frisbeegolfrato? Koska Mikko Rantanen nousi jos kotoisin. Niin, mut mä oon kuullut tämmösen tarinan, että oliks siitä nuorten maailmanmestaruuden jälkeen, niin Rantanen olisi saanut patsaan tonne nousiasiin, mutta se sanoi, että tehkää mieluummin frisbeegolfrato. Oikein. Juu, mut mä en tiedä, onko tää vaan legenda. Kommentoikaa alas, jos tiedätte. Ei pitäis oo kauhean vaikea, mä oon ennenkin näitä laittanut. Kaksi kiltaa pitkä. Hyvä näköinen oli melkein. Niin, mäkin luulin, että se on hyvä. Ei saakeli. Ui. Hyvä. Par 7, number hole 4, pituus. 140 meters. Yes, so let's go. I will go first because Luka is first. Käännä, pidä, keep on dreaming, niin kuin Iigle sanoo. Kyllä! Ihan törkeä heitto. Ihan sairas heitto. Syyyyy! Sori, mä vähän innostuin. Hyvä kiekko. Joo, safety. Skipil milli. Okei, reverse skipil tuohon. Tuo on hyvä. Olisiko siihen keskipuun? Muti. Emil Snotti and Hala Destroyer. Are you going with forehand? Probably yes. Kori. Hiukka haki susi. Ihan ok. Kori. Vähän lyhkä. No ei oo paha. Oli kyllä lyhkä. Ihan hyvä avaus. Aika hyvä avaus. Mitä tää on? 20 metriä? 20. Tässä on vielä vastatuutari. Hirveä tuuli, vähän ikävä puttaa. Joutuu ehkä laulaa. Ehkä haaraan laittaa sen hienon putin. Is he able to handle the pressure? No, niin, no he's not. To bogey. He's taking the bar. Suolapan. Osu ylä. Kaikilla baari. Missä saaks sä kivää? Ei, mä aika birdissä. Okei. Okay. Tää nyt jonkun tähän pitää birdissä. Oh jumala. 71 metriä. Tässä on vähän niinku kaks reittiä. Joka on nyt oikea kätistä väylä enemmän ehkä. No nyt tois meikäl portit auki päästä tasoja. Sitten on aika paljon lähtöjä. Vähän sivu. No, tämmönen legendainen Circle Stamp -katori. Nikke Anttila, terkot, sä heitti joskus tämmöstä aika hyvin. Mä lähdetään heittää tämmösen. Voin kertoa itselle, että se on siellä. Kyllä mä osaan lukea tän väylän, hei oikeesti. Se vois olla. Hyvä hetki. Hyvä. 20. Hyvin stoppas. Hyvä. Lukan birdi. Mä nostan kaverille. Kaveri. Kiitos. Sain sinut kiinni. Ei se mitään. Kori jossain tuolla joku mikä 157. Tää on väylä 9. Tää on se väylä missä mä nyt otan kotka, kun toi viime meni ihan blörinäks. Tää on ainakin vähintään pöydi. Hyvä kotkaa hae. Kori ei paljon näe mut. Sitten bogi tässä näkyy. Noniin. Sä hiljaa. Rau. Se on hyvä. Vähän suori. Mä en zoomannu kauheesti. Se on aika täykkä. Osupuu. Käännä niin on hyvä. Nyt saisi kääntää aika paljon enemmän. Fadea tonne, mutta sieltä saa ylös birdi. Meikä ei saa enää. Emil jää tämmönen aika niheä, tämmönen pieni käppi tässä. Oliko jotain sanottava? Kuin pitkä? Et sä kyllä päässyt pitkään. Joo, edettiin 12 metriä. Kori on tuolla. Ei sillä harpilla vaan hyssä tuossa. Eka ei. Episode confirmed. Joo, ei mitään. Edettiin taas 12 metriä lisää. Kun pelatte frisbeegolfia, niin välillä tulee tämmösiä väyliä, kun pitää vaan grindaa eteenpäin. Pikkuhiljaa, 10 metriä kerrallaan. Näköjäs. Siellä on 30 metriä matkaa. Siitä voi joku laskee. Kun on 7 tulee vaatimaan. Nyt on hyvä.
auki, ei vaan. Mä olen numero 12. Ja milloin mä sen tulit? Joo, mä oon miinus yksi, toki miinus kaksi. Joo, ja mä oon plus 12. Ja tuli vähän tossa rinki missään, niin ei kuvattu niitä ja lähdetään nyt suorit. Nyt ois niinku tarjolla näitä väyliä, et oikees saadaan siis korea ylemmäs. Näin. Ota näyttää, ottaa. Hyvä. Päivä aika hyvä heitto. No mut hei. Kamera edes tommonen. Kamera siläs tommossa. Mennään tällä vierillä. Mikä vaan osuu, mä oon tosi ringissä. Joo, hyvä. Nyt oli kyllä huono. Ei oo. Tomi Hillis. Perus joku 12. Ihan perus työntö. Noi. Hyvin alkaa. Tokello on perus 10. Mä otan kamera selästä. Four frame! Ei ollut, no on siis hyvä, mutta ei ollut holari. Unlucky. Nyt on. Lähi. Sä oot sairas heittää putterin, G. Sä oot sairas. Kaksi ihan hyvää nyt, kun peräkki. Joo. Tässä pitää tehdä uusi strategia. Tässä oltiin. Jaha. Kiesi alkaa olla melkein paketissa. Väylä 17, kaveri rikki. Ehkä historia ärsyttävin väylä. Tuonne kummun päälle. Stoke 4. Varmaan joo. Aika kiva. Sä oot mun lempiheittäjä. Kiitos on pitkäksi. Vika väylä. On tota tämmönen. Juha loppuu, niin heitää vaan. Tämmönen tota. Vähän niinku tuplomandoja, ettei tästä oikein muualta voi heittää. 75 metriä tuolla näkyy kori. Aika duusari. Puoleen väliin. Se on oikeastaan aika hyvä. Noniin, tasojen pelattu Emilinkaan. Hyvä. Yes.